Olemme tällä hetkellä Helsinki-Vantaan kansainvälisellä lentokentällä. Täältä lähtee päivittäin noin 300 lentoa, joista Neste Oil tankkaa noin 125 lentoa keskimäärin päivässä. Keskimäärin Euroopan reiteille tankataan 10 000 litraa ja Aasian kaukolennoille noin 70-80 000 litraa kerralla. Tankkaus kestää noin 20-30 minuuttia, jolloin polttoaine siirretään tankkausautosta lentokoneeseen ja siinä käytetään auton omaa pumppua, eli autot on aika kovilla siinä pumppausvaiheessa. Tankkauskalusto on 8 säiliöautoa, jotka operoivat päivittäin. Operaatio on erittäin vaativa ja meidän täytyy olla varma, että kalusto on käyttökunnossa jatkuvasti. Tankkauskalustossa olemme käyttäneet jo 2,5 vuoden ajan NexPTL 100% uusiutuvaa polttoainetta. Olemme halunneet hakea kokemuksia NexPTL-polttoaineen käytöstä olosuhteissa kuin olosuhteissa sekä uudemmassa että vanhemmassa kalustossa ja halunneet myös vähentää päästöjä täällä lentokenttäalueella. Helsinki-Vantaan lentokentällä tutkitaan mahdollisuuksia biopolttoaineiden laajempaankin käyttöön. Helsinki Green Hub-hankkeen tavoitteena on, että myös lentokoneiden käyttämä lentopolttoaine sisältäisi uusiutuvaa polttoainetta. Haluamme itse näyttää hyvää esimerkkiä käyttämällä 100% uusiutuvaa polttoainetta omassa tankkauskalustossamme. NexPTL on toiminut erittäin hyvin täällä vaativissa olosuhteissa, säällä kuin säällä, sekä uudemmassa että vanhemmassa kalustossa. Käyttökokemukset on pelkästään positiivisia.